artistivalintaprosessi on nyt tänään tullut päätökseen. Sun kohdalla se tarkoittaa sitä, että tervetuloa mukaan. Mie en halua alkaa itkemään, mutta tietenkin mie itken. Siis mie itken, vaikka mie katon tuntemattomia urheilukisoja. Ihanaa, kiitos! Fiilikset on silleen niinku ihan superhyvät. Siis mie en voi vieläkään niinku uskoa, että mie on mukana tässä. Nyt on 10. päivässä pitänyt niinku uudelleen järkkäillä vähän niinku koko elämä, koska mie on muuttanut Berliinistä käytännössä Suomeen, kun pitää niinku tottua tosi isoon muutokseen. Minulla ei ole tällä hetkellä niinku omaa kotia käytännössä Suomessa, että mie on mun siskon lattialla yötä. Et ette niinku tiedäkään, minkälaisissa hörsylöissä mie on pyörinyt lavalla niinku minun unissa jo, ja minkälaisia konsepteja siellä pyörii, että aika mielenkiintoisia kaiken maailman niinku vesiesteitä ja sitä rataa, että saa sitten nähdä, mitä se todellisuudessa on. Totta kai ehkä välillä vähän mietityttää, että kaikki saa silleen vihaa ja varmasti itsekin tulee saamaan vihaa ja se on mulle ihan fine. Minulle on tosi tärkeää, että minun projektissa on jotakin mitä vihata ja mitä niinku rakastaa. Että minä on monelle varmaan just se artistista ihmiset on silleen, että okei, ja kuka hitto tuo daami on. Mutta siis mie se on. Että kiva nähdä, miten ihmiset ottaa vastaan. Mie oon artistina myös vähän niinku semmonen itseni 9-vuotiaana niinku unelma-ihminen tai semmonen, että mie jo pienestä pitäen tavallaan halusin tehdä tosi paljon musiikkia ja esiintyä ja luoda semmosen niinku, vähän niin kuin alter egon, kun mie katsoin tosi paljon Hannah Montanaa, joka oli minun niinku ultimate favorite, niin sitten tavallaan nyt mie on vähän niinku se henkilöitymä siitä. Otetaan tänään nyt on eka kamera-artistitreenit takana ja ihan sairaan kiva fiilis. Jotenkin oli tosi jännittävää, koska minä on niin semmoinen, että minä tykkään niinku harjoitella ja en tykkää ehkä näyttää sellaista keskeneräisyyttä itsessäni. Ja sit impromisessa totta kai se on keskeneräistä, koska sie et tiedä mitä siellä touhuut. Tässä on joutunut niin paljon silleen, tai käydään tosi syvällisesti läpi niin kuin sinua ihmisenä ja sinua artistina ja kaikkea, tai siis niin kuin miuta. Niin on tajunnut sen, että miten paljon mie saan vaikutteita vaikka minun vanhemmista ja miten isossa osassa ne on niin kuin minun musiikin tekoon niin kuin tavallaan lapsuudessa, koska minulla on aina ollut semmoinen perhe, niin kuin sisarukset ja vanhemmat, jotka on antanut minun niin kuin toteuttaa itteeni. Ja myös minun vanhemmat on semmoisia, että ne ei niin kuin häpeä mitään. Tosi usein, kun kysytään musiikillisia vaikutteita, niin tulee ekana mieleen silleen, että okei, että no vaikka niinku tää artisti tai tää tyylisuunta tai tää ja tää ja tää. Mutta minä olen tajunnut, että minulla tosi iso osa minun artistiuteen, ja se on ehkä nyt vasta klikannut, on silleen niinku minun perhe. Minä olisin sitten tulostanut teille semmoset laput, mutta teidän pitää sitten huomenna ne allekirjoittaa. Niissä on sitten ihan sakkosumma, koska kuukauden päästä selviää koko Suomelle, että minä on UMK-artisti 2020. Mä arvasin. Tiedätkö, että mä arvasin. On siis Goldilocks ja on Ella. Mut sitten mä tiedän myös sellaisen tyypin kuin Rötvä-Liisa. Niin voitko sä kertoa, että kuka hän on? No siis hän on näistä alter-ekoista toistaiseksi vielä vähemmän tunnettu, mutta ehkä nyt tekee sitten uutta tulemista julkisuuteen. Ja niin hän on sitten Goldilocksin niin sanottu tämmöinen vastavoima, joka on hyvin läsnä muun muassa kun menee vanhemmilleni vierailemaan tai olen sisarusteni kanssa. Että hän on minä silloin, kun ei ihan ole asiat järjestyksessä ja tämä tämän päivän asu hyvin kuvaa sitä myös, että minulla ei tosiaan ollut puhtaita vaatteita enää jäljellä, niin Rötvä-Liisa kävi sitten hakemassa kumppanini pikkuveljen kaapista tämän villapaidan. Mutta hän on ajankäytön mestari. Se mun täytyy Rötvä-Liisalle kyllä ojentaa, koska silloin niin kun, hän keskittyy aina olennaiseen. Hei! Mitäs tää nyt kuvaa? Pois! Nonni, antakaa mie kerron teille mitä on meneillä. Katsotte varmaan, että mistä puskan sisästä mie kuvaan, niin mie on siis majoitun minun siskolla. Ja minun pitää niinku junaa vaihtaa tuossa sellossa ja sit ottaa pussi. No nyt kun menin sitten
vaihtamaan, nousin junasta, menin kävelemään kohti bussia, niin minulta loppuikin akku. Eli ei mulla ollut mitään millä näyttää sitä lippua. Ja mie en tosiaan uskalla mennä pummilla. Ja kattokaa, miepä näytän, kuule, tämmöisissä korkkareissa, kuule, täällä sitä vedellä. Tää on kuulkaat sitä arjen glamouria. Tää on ihan kuule 50 minuutin kävely täällä puistoreittiä. Ja ihan sillä viisiin, kun en tosiaan muista, en tosissaankaan muista mitään muuta reittiä kuin tän mun ja mun siskon lenkkipolun, mutta ei mitään, kato, vaikka tulisi karhukin, niin eipä siinä enää tässä vaiheessa korkkarilla päähän ja yhdellä kengällä sitten tosiaan tällähän ei kisan kanssa mitään tekemistä ole, mutta niin lisäyksenä, kun joku varmaan saattaa miettiä, että mihinkähän nämä kuulokkeet menee, jos mulla ei ole puhelimessa akku. Ne kuule menee siihen puhelimeen, missä ei ole akkua. Että ei mua nyt ainakaan kukaan tuu tässä koiralenkittää ja juttelemaan. Meniskin vaikka perseeseen, jos jotain hupia tässä matkalla. Ei saakeli. Vaihdetaan hieman kameraa. Vielä hymyilyttää, katsotaanko hymyilyttääkö loppupäivästä. Mennään täältä taivaan kautta. Minulla on ensimmäistä kertaa sillä pikkusen väsynyt olo, koska minä olen niin perfektionisti ja sit minä haluaisin olla kaikessa hyvä. Tai en hyvä, vaan itse asiassa minä haluaisin olla kaikessa täydellinen heti. Ja minä en voi tietenkään olla täydellinen heti, koska nämä on asioita, mitä minä en ole ikinä tehnyt. Mutta se silti ärsyttää ja minulta ärsyttää, että minua ärsyttää se. Jos minun joku ystävä vaikka sanoisi minulle, että minulta ärsyttää, koska minä en osaa jotakin juttua, mitä minä olen just kokeillut, myös silleen, että no hei, et tietenkään osaa, koska sinä just kokeilit sitä, mutta sitten kun se on minä itse, niin minä olen silleen, että okei, vittun Tampio, että nyt oikeasti yritätkö edes tai niin kuin silleen. Ja siis se on vaan minä. Siis tuolla on ihana tiimi, joka on ihan super supportive ja kaikki on silleen, että vitsi menee superhyvin ja vitsi sä oot tosi taitava ja osaat hyvin. Mutta se on niinku täällä ja minä jotenkin... No niin, ja nyt tulee sitä musisointia. Let's fucking do this. Niin kuin monelle se fiilis jotenkin, tai se epäilys saattaa tulla, että pelkää, että ei jotenkin saavutakaan niitä hulluimpia unelmia, mutta minä näen sen enemmänkin ehkä silleen, että menestystä on monenlaista. Että minulla vaikka se iso menestys on jo se, että minä vaikka saan just tehdä minun veljen kanssa musiikkia. Minä saan tehdä semmoista musiikkia, mistä minä tykkään. Minulla on mahtava tiimi, joka uskoo muuhun. Minulla on niin kuin turvallinen ympäristö luoda taidetta. Niin sitten tavallaan siinä mittakaavassa minä koen jo, että okei, minä on tavallaan sillä musiikilla päässyt jo tavallaan siihen pisteeseen ja että se riittää mulle. Niin sit minä en ole koskaan osannut ehkä epäillä sitä, mutta myös rehellisyyden nimissä, kun olen kirjoittanut sit vaikka suomalaisille artisteille semmoisia biisejä, mitkä on käynyt vaikka sit ilmi jossain keskustelussa, että okei, se on mennyt vaikka triplaplatinaa tai se on mennyt, sulla on tosi paljon vaikka biisejä, mitkä on kirjoittanut mennyt kultaan, niin kuin joku muu kysyy, mutta tuleeko ikinä olo, että haluaisit siellä itse olla niin kuin laulamassa sitä tai haluaisit siellä itse sen suosion, niin kuin tavallaan en, kun se ei tunnu miulta. Mutta sitten välillä, jos on jossain sille Alepassa miettinyt silleen, että joo, tilillä on 3 euroa, niin on ollut se, että ehkä olisi niinku saanut nopeammin alkuvaiheessa tavallaan vaikka tuloja, jos olisi aloittanut Suomesta, koska kansainvälisen uran rakentaminen kestää vaan niin paljon pidempään. Tavallaan nöyrä pitää aina olla ja silleen tavallaan siinä mielessä niinku tietää oma paikkansa. Mutta sitten on myös tosi tärkeää minusta vähän niinku semmoiseen hulluuteen asti uskoa omiin unelmiin, koska jos et niinku itse usko niihin, niin ei niihin voi oikein kukaan muukaan uskoa. Noniin. Yes. Jee, Kippis! Nyt me kippistellään UMK:ta tällä tiimillä. Sitten ensi viikolla teillä on mun suolaushaastattelut. Eikö tällä viikolla? Se on tällä viikolla. Nyt on sunnuntai. Ei aikaa nukkua niin kuin näkyy näistä silmäalusista. Nyt kamera kiinni. Kohti UMK:ta The Doctor, biisi haastis. Mä muistelen, että meillä oli jotkut soinnut siinä. Mä muistan siis, Topi soitti mielettömiä sointuja ja sitten mulla oli semmoinen kitarariffi, mitä mä lähdin niinku siihen tapailemaan. Joo. Niin, se on se pääriffi sitten. Joo. Niin ja minusta ehkä yleisestikin meidän tekotyyli on semmoinen, että me aika paljon silleen vaivaillaan. Että me soitetaan erilaisia juttuja tai työsoitatte, mie laulan siihen päälle ja sitten lähdetään vähän niinku etsiä. Tällä porukalla me lähdetään silleen niinku eksperimenttaamaan tosi semmosia aika niinku spesifiä semmosia niinku musa-nörttijuttuja. Että ei niinkään lähdetä suoraan silleen nyt mistä huuhki nyt liikenteeseen tai mikä on tempo, vaan me enemmän niinku lähdetään semmoista niinku jotenkin semmoista niinku niche-puolelta mun mielestä niinku liikenteeseen. Minulla oli
oli vähän niinku sitä teksti-ideaa jo niinku omassa puhelimessa, mitä me lähdin miettimään, että okei, se voisi olla hauska jotenkin tämä idea niin sovittaa siihen biittiin tavallaan, mitä siinä oli lähdetty luomaan. Tavallaan meillä on kaikilla vähän niin just omat vahvuudet, mitkä täydentää toisiaan. Niin tämä on minusta hyvä biisi, mikä silleen täydellisesti oikeastaan kuvastaa ehkä sitä. Niinku kertosäe, niin sehän oli eka niinku, se oli pre-chorus. Se oli niinku osa, joka tavallaan johti sinne kertsiin. Me niinku ihan niinku heitettiin ne toiselle päin ja sitten kaikki oli, että nyt tää niinku jotenkin. Nyt se natsaa. Ja me ei vaihdettu niinku sointua, me vaihdettiin niinku melodiat tavallaan niinku toisinpäin. Niinku tyyli siirrettiin vaan silleen, hei nuo on ollut tosta tuo ja tosta no niin tonne. Ja se oli musta aika niinku semmoinen niinku siistiä. Se oli hieno hetki, mä muistan sen tosi hyvin. Ja just se dynamiikka, mistä puhuttiin, koska no Mie ja Lauri ollaan sisaruksia, niin meillä tietenkin on niinku oma dynamiikka. Topi on täydellinen lisä siihen dynamiikkaan. Niinku silleen... Niin, minä niinku tuhoan sen dynamiikan. Niin. Niin. Se on niinku tosi hyvä juttu silleen. Me tehdään Ellan kanssa musaa, niin me ei niinku oikeastaan hirveästi mun mielestä keskustella. Että se on enemmänkin sellaista, että mä soitan jotain asioita ja sitten Ella miettii niitä melodioita ja sitten me ollaan kummatkin jossakin vaiheessa, että hei, tää on ihan sairaan hyvä, äänitetään lauluja. Tavallaan kun on saanut Topin mahtavaksi lisäksi meidän sessioihin kanssa, niin sitten siitä tulee niinku semmoinen hyvänlainen niinku positiivinen haaste, että se jotenkin myös itse niinku omalta mukavuusalueelta hyvällä tavalla pois, sillä just nimenomaan silleen turvallisesti. Tämä pitää jotenkin kohdentaa. Miten mä pelkkää osaa käyttää tätä? Vähänkö joku täällä on pikkasen tyytyväinen? Aha. Joku toinen ei. Sinä et ole tyytyväinen. Apua mikä sää, hei. Hei, älä syö niitä, kun sulla tulee aina oksennus. Lopeta. Lopeta. Oppas nyt ihan kunnolla siinä. No niin. No niin, nyt on taas Rötväliisan päiväkirja. Tää luukki on vähintäänkin nimensä veroinen ja plot twist. Tällä todenteolla pääsee kaikkiin laitteisiin. Hei, apua, tuossa näkyy nyt mun tyyliin sotu. Mutta eilen siis minulla tuli joku varmaan mahapöpö tai kuvaan tähän vlogille vähän päivitystä tuosta eilisestä. Mahapöpö tai joku, niin jouduin sitten ihan tiputukseen. Mutta julkistukseen on nyt pari päivää, niin tässä on vielä onneksi aikaa. Minulta pelottaa tosi paljon tulla kipeäksi. Ja jos minulla on joku pienikin vaiva, minulla tulee tosi paha ahdistusta siitä. Ja tuossa muutama vuosi sitten minä sairastuin tosi pahasti. Jouduin siis sairaalaan. Siellä minulta tutkittiin. No löydettiin munuaisista. Ei toimi. Samaan aikaan mulla on verenmyrkytys. Ja sitten E. coli-bakteeri. Mulla oli nämä kaikki 3 samaan aikaan ja sitten mulla oli niin monta juttua päällekkäin, että kun yritettiin löytää yhtä tekijää, niin ei tajuttu tarkastella näitä kaikkia. Niin siinä meni useampi päivä ennen kuin minä sain oikeat lääkkeet, niin siinä oli niinku semmoinen ihan läheltä piti tilanne, että en minä osannut sitä siinä niinku ajatella oikeastaan, että minä kuolisin. Sitten jälkeenpäin minulle sanottiin, että juu, että ei siinä niinku hirveän hyvältä näyttänyt yhdessä vaiheessa, kun ei mennä löytyä niinku sitä oikeita lääkettä ja minun kunto on oikein lähtenyt paranemaan. Ja semmoista, niin kuin, että on jäänyt semmoinen niin kuin, tietynlainen sairastumisen pelko. Minä haluan olla jokaiselle semmoinen, mitä minä toivon, että minulle oltaisiin. Eli avoin, ystävällinen. Vaikka minulla olisi kuinka huono päivä, minä yritän aina olla ystävällinen. Koska minä koen, että niin kuin semmoisesta rakkaudesta, niin siitä tulee lisää rakkautta, eikä että toistepäin. Että jos minä on sitten niin kuin ihan persereikä takaisin, niin sitten siinä on vain 2 persereikää kattoo toisiaan, niin ei se, niin kuin, se ei toimi. Ei voi ikinä tietää, mitä joku toinen käy läpi. Ja eikä minun tarvikaan tietää, eikä jokaisen tarina ole kaikille kerrottavaksi, ja sekin on ihan niin kuin täysin ok. Koska itsellä, kun on niitä huonoja päiviä, ja joku on ystävällinen, ja lämmin, ja sydämellinen, niin siitä tulee niin hyvä fiilis. Me vanhemmat on ollut silleen, että siellä voit olla niin kuin meitä vahvempi, tai että siellä oot meitä vahvempi. Se on myös semmoinen, mitä minä niin kuin kannan paljon mukanani monessa jutussa. Et minä mietin sitä, että kyllä minä olen niin kuin vahva, ja kyllä minä pärjään. Ja että minä pystyn kyllä ihan mihin vaan. Oikeasti, ja tää ryöstöluukki, apua. Ja näyttää, että me on kalju. Mulla on vielä pienet punaiset hiukset. Kyllä ne on täällä. Koet sä, että sä oot jotenkin muuttunut tässä UMK-matkan aikana?
Minä en ole vaikka aikaisemmin just sommeen uskaltanut tehdä mitään puhevideoita, koska minä olen oikeasti pelottanut, että mitä ihmiset ottaa niin kuin vastaan. Ja sitten että minä en ole uskaltanut tehdä vaikka mitään semmoisia meikkitutoriaaleja tai muuta, koska minä olisin, että minä en rupea puhumaan kameralle. Mutta nyt kun toi oli niin hyvä vasta, että nythän minä uskallan vaikka minkälaista tarinatuokioa ruveta kuvaamaan. Että se on niin ollut ehkä isoin muutos. Onpa ihanaa. Niin on, siis tosi kerrassaan. Oikeasti ihan siis... Tosi ihana. Mä en tiedä, miksi tää niinku liikuttaa mua tämä tieto. Ei minä osaa tuolla silmällä iskeä, tuli tosi niinku semmoinen vaivannuttu. Et kyllä minun tavoitteena on semmoinen, että semmoinenkin ihminen, joka ei tavallaan minusta välitä tai ei kiinnosta tai ei ole vaikka tykännyt biisistä ollenkaan, niin sen esityksen jälkeen sekin ihminen taputtaa ja nousee ylös, koska minä uskon, että jokainen ihminen näkee niin kuin semmoinen, että okei, toi tyyppi vetää täysillä. Että ei minunkaan tarvitse tietää, että miten joku putkimies tai opettaja valmistautuu niihin johonkin työsarkkaan, mutta minä näen, että okei, no se tekee täysillä tai se tekee sen työtä intohimolla, niin se kyllä välittyy. Ja silloin yleensä minulta ainakin nousee niin kuin hattu päästä semmoisia tyyppejä kohtaan, niin sen fiiliksen minä haluan välittää myös esityksiä, että siihen on niin kuin, jokainen solu on niin kuin annettu.